kaikki liittyy siihen piirtämiseen. Eli nykyään kun multa kysytään mun ammattia, niin useimmiten mä sanon, että olen piirtäjä ja graafikko. Sitten se piirtäminen on ihan semmoinen ydinsuoni siellä, että se on niin kuin pysynyt läsnä olevana kaikki nämä kuvan tekemisen vuodet. Siinä on niin kuin käsi, silmä ja sydän. Ja niillä sitten operoidaan. Aina mä niin kuin ponnistan sieltä taiteen historiasta sillä lailla, että voin valita vaikka jotain detaljeja vanhoista kuvista, maalauksista tai piirustuksista. Ja niistä saan ihan konkreettisesti valonkulun kasvoilla, mahdollisen pään asennon, myöskin niin kuin selkärangan, miten paino menee figuurissa alaspäin. Ja sitten se toinen puoli on niin kuin läheiset ihmiset. Eli ne on mun rakkaiden kasvoja. Tietenkin käännekohta niin kuin uralla on ollut se yhteismaalaus- ja koristelutyötehtävä Tyrväällä. Koska sen jälkeen, kun se oli valmistunut, niin siellähän kävi todella paljon ihmisiä ja se on varmaan muuttanut niin kuin ihmisten tuntemusta mun töistä. Onhan se kiitos niin kuin omalle työlle, jos joku alkaa siitä puhumaan ja haluaa kertoa, että mitä ne teokset on hänelle tarkoittanut. Elämässä on myös surua ja masennusta, ahdistusta. On vaikeita tunteita, joiden työstäminen vaatii hirveän pitkän ajan ennen kuin ne voi puhdistua. Mutta se ei poista minusta sitä toivorikkautta, koska taide itsessään edustaa just niinku sitä toivon ulottuvuutta. Kuvataiteen tarkoitus on koskettaa ihmistä, toista ihmistä valonnopeudella.